with someone. 신인의 코너마 블루 코너 잉글랜드 스타 from England, Seven Clark. Avustajat kehästä ensimmäinen erä, seconds out, round one. Toisen kolmauksen Sumit Sangwan on syntynyt ensimmäinen päivä tammikuuta 1993 Intian karsintaturnauksen hopea Patialassa 2018, Aasian mestaruus pronssia 2017, Intian mestaruus Nagpurissa 2015, István Boskai-turnauksen pronssia Unkarissa 2014, Aasian olympiakarsintojen voitto Astanassa ja tätä myöten sitten Lontoon olympialaisiin 2012. Takana hänellä on 80 otteluja, näistä 65 voittoa. Punainen kulma Sumit Sangwan. Avustajat kehästä, seconds out.
Toinen erä, round two. Sinisen kulmauksen Sevon Clark on syntynyt 14. päivä joulukuuta 90. Commonwealth Gamesin pronssia Australiassa viime vuonna. Euroopan mestaruus hopea Ukrainassa. GP-turnaus hopea täällä Helsingissä 2017. Englannin mestaruus tuli Liverpoolissa 2016. Ja Jamaikan mestaruus Kingstonissa 2013. Ja GP-turnauksen ensimmäisellä kierroksella hän kukisti Suomen Kenny Aljun tuomareiden hajaääni päätöksellä. Sininen kulma Sevon Clark. Avustajat kehästä, seconds out. Kolmas erä, round three. Nice.
Tämän ottelu voittaa kaikin tuomariäänin, winner by unanimous decision, sininen kulma, blue corner, Englannista, from England, Siobhan Clarke! Jatketaan edelleen sarjassa 91 kiloa. Next bout is 91 kilos category, kehätuomari, referee Suomesta, from Finland, Evgeni Vinokurov. Arvostelutuomari judges Liettuasta from Lithuania, Vitaus Kurskas Ruotsista from Sweden, Tom Svenonius Intiasta from India, Manoj Kumar Yhdysvalloista.